Suomen lainsäädäntö nyt on sillä tavalla rakennettu, että itsensä myyminen ei ole rikos. Mitään ammattimaista järjestäytynyttä rikollisuutta tai paritusta ei ole meidän selvitys- ja tiedustelutoiminnan perusteella ilmennyt näissä paikoissa. Poliisin mukaan kyse ei siis ole laajamittaisesta ihmiskaupasta tai parituksesta, vaikka joitain sellaisia piirteitä joissain tapauksissa on ollut. Poliisiylijohtajan mukaan asia on enemmän terveys- kuin rikosongelma.